kaupunginjohto ovat ne päteviä sen puoleen. Niillä on hyvin kokemuksia tässä Pellassa. Lupa-hakemukset miten ne päättyy. Paljonko meni miljoonia sinne. Ja sitten hyvä kansa, ottakaa se esimerkki, jos kauppa nyt käy 5 vuoden päästä, ei tule mitään, tulee Pella 2, niin veroäyri, se nousee taivaisiin. Ja vähähän on mennyt aikoin sitten. Tämähän on pohjaton kirsti tässä Loviisan kaupungissa. Ja nämähän on kaupunginjohtajahan on valittu äänellä ja sitten kaupunkivaltuusto. Ne pitää nyt sitten ilmoittaa, kuka äänestää sen puolesta ja kuka ei. Että seuraavassa kunnallisvaali myös sitten tiedetään, ketä me äänestetään. Tai ei. Kiitos. Puheenvuoro tässä. Joo, mä pyydän anteeksi, että mä oon luvannut tänään olla 2 tuntia täällä ja nyt on 2 tuntia 20 minuuttia mennyt. Mä ajan Forssaan ja sitten huomenna aamulla Raumalla. Kiitoksia teille kaikille yleisössä. Me jatketaan vähemmän keskustelua tarvittaessa ja yhteyksissä. Kiitos kutsujille ja teille kaikille. Kiitos. Mulle Maria Koulun haluaa jotain minulta kysyä, niin ylös. Hei, tiedät Mikki! Niin Maria Schuukin kysyi tästä uudesta ohjeesta tai säännöstä, josta Reijo Kouvo soitti Stukille. Onko sulla päivitettyä tietoa? Sanoo vähän ilkeästi, niin aina hevosella on helppo ratsastaa, eli kun käsittää väärin, mitä toinen sanoo, niin viesti on täysin väärä. Mitään uusia ohjeita ei ole olemassa. 2001 kirjoitettu ohje on voimassa ja se luku on 200. Kiitos.